Tän alkaa olla Heinola, meikäläisen Heinolan retki loppua tähän näin. Poliisi ajaa mopoa takaa täällä näin. Se on vetänyt vaikka kuinka monta minuuttia tuolla ympärillä ja mopo ei pysähdy. Enkä minäkään, mä jään tänne. Poliisi! Iltaa! Mä näin tuossa vähän aikaa sitten semmosen mopojätkän liikkuvan aika nopeita kyytiä, niin saitteko te sen kiinni? No, eipä kyllä saa. Tällä kertaa jää saa. Ai perskulle soiko? Te ette saanut jumalauta sitä pikku prätkäjätkää kiinni. Onko toi nyt aika kehnoa mun mielestä? Ota sinä se kiinni ja tuo se meille. Okei!